Olen soinut. Thomas Graf hakee siellä levypallon Wilson ohjeiton jälkeen. Rannikko sitten kokeilee, kuinka kolkki tänään on tarkka kätinen kaveri ja vetää tuon kolmen pinnan heiton varmasti pussiin ja käteen siirtyy pisteellä johtoon. Virtanen lainaa vielä Wilsonille, joka vetää tuota nurkasta heiton. Ohi menee, tuo pallo pitää siellä Katajalle ja Niemisen sieltä poimia. Wilson kokeilee, jospa tämä toinen meni, se meneehän se. Täällä Desrosier nyt tuolla kaaren päässä. Rannikko on palannut pelinjohtajan paikalle ja antaa hienon syötön Desrosierille, joka on Johnson. Desrosier, joka on hyvän seiton torjuu. Toki heti toi seuraava torjuntakin on lähellä. Laskeva pallo on, ei saa enää torjua laskeeksi pallon. Aina katsotaan, kun on tuonne levy sinne. Mielepainetta laittanut, eipä oikein tilaa ollut sitten. Rannikko jättää Niemelle, Niemi vetää kolmen pinnan heiton. Keskiarvo on pystynyt. Mutta voittohan tässä on tarvinnut, ja siinä se nyt tulee. Siinä se on, ja peli jatkuu. Lioskorille Niemi ei aivan ehdi. Kohta se vaan heiton, mutta pistää sen sitten ohi. Ja näin tulee kolmen pinnan heitto Lionsille siinä edellä mennyt. Monroe aurasi hieman tilaa ja näytti Lionsille, että vetele vaan tuosta heitto heti perään. Simpson menettää pallon, Lions vetää uudestaan, kolki sekin menee koriin. Nyt on eri tilanne jälleen 6-6. Lions asut tällä kertaa. Wilsonille ihan tyypillinen heitto, aika nopeasti nuo Wilsonin heitot aina lähtevät tällä kertaa palloa koriin menee. Rannikko vapauttaa ne sitten pienen kohelluksen jälkeen ja sitten Strattari.